Esittelemme Infoverkin uusimman tuotteen. Infoverkin tulostin ja kopiopaperin, joka on suunniteltu määrittelemään tulostuskokemuksesi uudelleen. Se on valmistettu erityistä huomiota kiinnittäen yksityiskohtiin ja sen laatu ja ominaisuudet ovat ainutlaatuisia. Koe terävämmät kuvat, eloisat värit ja tarkka tekstuurin tuottaminen kuin koskaan ennen. Infoverkin tulostinkopiopaperi on valmistettu kestävästi hoidetuista metsistä ja sille on myönnetty PEFC-sertifikaatti. Se sopii erinomaisesti monenlaisiin käyttötarkoituksiin ja sitä on saatavana eri määriä. 500 arkin yksittäispakkaukset yksityiskäyttöön, 5 pakkauksen vakiolaatikot ja 10 pakkauksen tuplaetulaatikot. Infoverk-tulostin ja kopiopaperi on testattu yhteensopivien tuotteiden rinnalla ja se erottuu edukseen 10 mikrometrin paksuudellaan ja poikkeuksellisella CIE 160 valkoisuudellaan. Jos haluat lisätietoja uudesta paperituotteestamme ja siitä, miten se voisi hyödyttää yritystäsi, ota yhteyttä jo tänään tai käy verkkosivuillamme.